Jari. Jari, onko sulla kaikki okei? On. Kyllä sä voit kertoa mulle. Mä näen sellaisen pullon. Sellaisen hiirenmuotoisen pullon. Hiirenmuotoisen pullon? Niin. Niin kuin tässä ja nyt hiirenmuotoisen pullon. Sillä ei ole päätä. Okei. No, tarvisit sä tauon? Mä oon ihan ok. No, mä voisin tarvita. Ei kai siinä, rakas. Mä tuun tän takas. Sit kaikki on hyvin. Onko siinä pullossa jotain? Ei. Ei kai siinä sitten. Mitäs me nyt?